Oppisissahan tulee noin. Ei, meni 1,5 minuuttia. Älä. No. Veräjä! Oletko olihan talvellakin aika vauhdikkaita, tämmöinen sileät lenkit? Nee. No sit toi... Rastila vuosina, niin puhuu niin, Rastila just. Stoppaa siihen, hyvä ihminen, kun meinaa paskat tulla täällä ootuun. Ei oikeesti. Oksensi jo. Varttu vähän. No niin, kokeile käydä Tallinnassa ja takas. Kamera käy. Kantaa.
Nyt suunnittelee. Tässä on toinen linja. Oho. Tää nyt täältä suunnittelee, kun tää eka linja on niin kiva. Katsottiin tuolla. Katsottiin, meinaa. Katsotteko se kiipeilyelokuva, missä äijä kapuu ilman varjoa? Vittu se on perse. Joo joo, ui vittu. Se oli ehkä vaikea mitä se. Kalle meinas ajaa puuta päin. Oi pitää. Mua pelottaa nyt. No mä menen. Loppu mua ärsyttää, kun ei näe mitään. Vaikka siinä ei oo mitään. Nyt sitten hei tarttuu. Eiks näytä, että se loppuu sitä? Näyttää. Se ei kuulemme loppu sille. Tai siis ei loppu. Hyvä. Mitäs nyt joo, en mä tiedä, hän on kova. Joo, nyt sattu kyllä sorme. Ja se puun väliin. Onneksi täällä on lunta vielä. Katsotaan missä kondiksessa ne on. Ai vittu, pikkurillia. No siinä on vähän. Mutta eihän pikkurilleltä ei mitään.